Hyvää iltaa kaikille, tervetuloa. Minun nimeni on Sirte Pihla ja olen Shirutessa semmoisella tittelillä kuin CEO, joka tarkoittaa Customer Experience Optimizer. Ja sitähän me ollaan kaikki täällä tekemässä koko ilta, eli mietitään, miten noita asiakkuuskokemuksia pystyttäisiin parhaalla tavalla kehittämään ja miten saataisiin mahdollisimman hyviä kokemuksia asiakkaille. Tässä kerron ensin muutamia ihan käytännön yksityiskohtia. Meillä on täällä VLAN verkko Ylen toimesta ilmeisesti toimii jotenkuten, toivottavasti ei ole kauhean hidas tänä iltana. Meillä on näin paljon ihmisiä täällä tänään. Eli löytyy noilla tunnuksilla. Nämä tunnukset tulevat pyörimään monta kertaa tässä illan aikaa. Älkää hätääntykö, jos ette sano niistä nyt kiinni. Toivon, että kaikki laittaa puhelimet äänettömälle tässä vaiheessa. Tässä näkyy meidän illan ohjelmaa. Tullaan pikkuhiljaa kertomaan sitten, miten tämä ilta etenee, mutta tullaan tässä nyt ensimmäiseksi käymään läpi näitä asiakkuuskokemuksen johtamiseen liittyvää selvitystä, joka Shirute on tehnyt tässä tämän vuoden aikana. Sen jälkeen meillä on tuossa asiakaskokemuksen mittaamisesta Jukka Nupponen kertomassa ja Blankka Juti Fatserilta tulee kertomaan meille vähän tarinan kerronnasta. Meillä on tapahtumaoppaas täällä käytettävissä mobiilisti, eli jos teillä suinkin vaan on kännyköitä, päätelaitteita, niin käykää tuolta nappaamassa tuolta osoitteesta se käyttöön. Se on applikaationa noihin iPhone-laitteisiin ja Androideihin, ja sitten jos teillä on Lumia-puhelimia, niin sitten voi käydä tuossa alemmassa selainversiossa sieltä ottamaan sen käyttöönsä. Ja toivomme kovasti, että muistatte antaa palautetta näistä esityksistä, eli siellä pystyy tämän tapahtumaoppaan kautta hyvinkin helposti laittamaan tähtiä, että oliko nyt 5 tähden esitys vai oliko sitten se 1 tähden esitys. Ja me todellakin hyödynnetään tätä palautetta, eli muistakaa äänestää. Tässä näkyy myös, meillä on koko ajan, tämän koko illan täällä päällä tweetwalli, eli live-keskustelu tuolla netissä, jossa voi käyttää noita 2 hashtagia, eli CXDay Finland tulee nousemaan sinne tweetwallille. Toi CXDay on sitten käytännössä semmoinen, joka menee sitten tuonne kansainväliseen puolelle, eli jos täällä on innokkaita twiittaajia, niin tiedätte mitä eroa näillä on. Jälkimmäisellä niin twiitatkaa ainoastaan englanniksi. Ja nyt pidemmittä puheitta, niin seuraavaksi mä tässä tulen lyhyesti esittelemään teille, että mikä tämä CXPA on, minkä takia teidät on kutsuttu tänne tänä iltana. Guiding and enhancing the growing field of customer experience management. At the CXPA, you can get professional development and have networking opportunities not found anywhere else. Our members collaborate to establish best practices and promote a better appreciation of the customer experience to both consumers and business customers. Individuals and companies are welcome to join and participate. For specific benefits and dues levels, visit the membership section at cxpa.org. Semmoista. Eli otetaan vielä sama lyhyesti täällä suomen kielellä, että varmaan kaikki on lontoon kielen taitoisia, mutta että saatte vähän käsitystä vähän laajemminkin kuin tuommoisen mainospätkän verran. Eli CXPA on käytännössä perustettu, mä olin siellä itse mukana perustajajäsenessä 2010-2011 huhtikuussa virallisesti, eli noin 2,5 vuotta suurin piirtein on toimintaa ollut, ja tällä hetkellä niin noita jäseniä on yli 2000 40 maassa. Ja tosiaankin CXP:n tavoitteena on se, että pystyttäisiin saamaan alan ammattilaisia kokoontumaan yhteen tämmöisen yhteisön muodossa ja käytännössä sitä kautta tutustumaan toisiin, saamaan toisilta ideoita, verkostoitumaan. Ja sen takia me ollaan tänäkin iltana. Miksi vietetään tämmöistä Customer Experience-päivää, asiakkuuskokemusten johtamisen erillistä päivää? Tätä vietetään maailmanlaajuisesti tänään kaikkialla näissä 40 maassa. Ja tuolla onlineina sitten käytännössä verkossa. Ja siihen liittyy erilaisia tapahtumia sitten eri maissa. Meillä täällä paikallisesti nyt tosiaan ollaan täällä Ylen kutsumina sitten isossa pajassa. Ja tarkoitus on, että tällä tuodaan tätä asiakkuuskokemusten johtamista esille ympäri maailmaa. Eli kun on juristeilla on omat tutkintonsa ja lääkäreillä on omansa, niin CXPA pyrkii edistämään sitä koulutuspuolta ja sitä osaamispuolta. Eli siellä tulee syksyllä olemaan esimerkiksi sertifikaatteja ja tämmöisiä, niin kuin, mitä sitten tarjoaa. Ja sitten CXP:n kautta myös saa erilaisia työkaluja käyttöönsä, jos sinne liittyy.
Eli sitten nimenomaan niitä asiakkuuskokemuksen johtamiseen liittyviä asioita. Ei tarvitse jokaista asiaa pyörää keksiä aina uudestaan, voi saada sieltä myös hyödynnettäviksi näitä asioita. Myöskin siellä CXP järjestää hyvinkin aktiivisesti tämmöisiä webinaareja ja erilaisia mahdollisuuksia sitten kuulla eri osapuolilta, miten he ovat asiansa ratkaisseet, sitten, että saa sieltä käytännön case-esimerkkejä. Sitten paikallisesti tuolla järjestetään myöskin sitten tämmöisiä käytännön vierailuja erilaisiin paikkoihin, jossa sitten isännöivä taho kertoo, että miten he ovat hoitaneet näitä asioita. Myöskin siellä on tämmöinen työpaikkapörssi, että jos on kiinnostunut näistä asioista lähtemään vaikka ulkomaille sitten tekemään niitä asioita, miksei täällä Suomessakin, kun saadaan toiminta tässä vauhtiin. Käytännössä niin Suomessa on tarkoitus tämän tapahtuman myötä me käytännössä lanseerataan nyt tämä CXPA Finlandin toiminta. Menkää kaikki CXPA-fiihin, ilmoittautukaa meidän jakelulistalla. Meillä on myöskin tuolla tulee olemaan standi erikseen CXPA, joka kertoo käytännössä siitä teille vähän enemmän siellä ihmiset ja pääsette katsomaan ja tutustumaan asioihin. Näitä tapahtumia me tullaan järjestämään, ei ehkä ihan näin suureellisena, jatkossa vähän intiimimmin, muutaman 10 hengen tilaisuuksina, tuommoinen 2-4 kappaletta vuodessa. Ja näihin toivotaan toki tietysti paljon osallistujia, mutta myöskin sitten sinne puhujia, sponsoreita tukemaan meidän toimintaa. Tämä perustuu täysin vapaaehtoistoimintaan, tämä CXPAn työ. Eli tietysti tarvitaan sitten tukea niiden tapahtumien järjestämiseen. Tulkaa ja osallistukaa ja olkaa mukana siellä aktiivisesti. Toivotaan tietenkin teiltä myös ideoita, että ketä haluatte sinne puhujaksi, mistä aiheesta haluatte kuulla lisää. Ja tuossa on vielä CXPAn seuraava yhteinen tämmöinen tapaaminen, iso tapaaminen tulee olemaan tuolla Atlantassa toukokuun puolivälin paikkeilla, eli siellä sitten maailmanlaajuisesti ihmisiä tulee käytännössä tapahtumapaikoille. Ja tosiaan niin käykää pisteellä, sieltä saatte lisätietoa, multakin voi tuossa nykästä hihasta ja kysyä, että mistä oikein kysymys. Mä siis käytännössä tuun tämän CXP Finlandin osalta toimimaan toiminnanjohtajana jonkunnäköisenä, jos tässä nyt vapaaehtoisissa voi olla mitään titteleitä, mutta yritän tätä asiaa potkia täällä eteenpäin. Olen itse tehnyt tätä pitkään ja toivon, että saataisiin nyt tämä semmoiseen vauhtiin täällä Suomessakin, että asiakkaista ja heidän kokemuksistaan huolehtiminen tulisi ihan ykkösagendalle kaikissa yrityksissä. Joo. Mennään tuosta vähän eteenpäin. Eli mä tuun seuraavaksi tässä käymään läpi tuommoista tutkimusta, joka Shirute teki tässä viime kevätkesällä. Ja siitä kerron lyhyesti. Ja toivon, että jos teillä on kysymyksiä siihen liittyen, niin voidaan sitten vaikka tuolla tauolla palata niihin. No niin, hienoa. Elikkä, minkä takia näitä asiakkuuskokemuksia pitäisi nyt sitten johtaa ja voiko niitä ylipäänsä johtaa? Walt Disney on jo aikanaan sanonut, että menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Eli hänen ideansa oli se, että niin kuin, miten vaan saataisiin ne asiakkaat viihtymään sillä tavoin, että he myöskin kertovat niistä kokemuksista ja elämyksistä, joita he on kokenut siellä Disneyn puistoissa ja muissa Disneyn kanavissa, niin myöskin kaikille ystävillensä. Eli hän jo näki tämän, että sosiaalinen media on tulossa. Se oli vähän ennen Waltin aikaa, mutta hänellä oli tämä ajatus jo mielessään. Eli hän jo lähti sitä asiaa miettimään siltä kannalta, että kyllä se menee sieltä niin kuin keittiön kautta käytännössä tämä niin kuin kokemusten jakaminen, että ihmiset kertoo toisillensa näistä asioista ja sitä kautta saadaan sitä niin kuin kiinnostusta yrityksiin levitettyä. Disneyhän on sinänsä niin kuin sanotaan asiakkuuskokemusten johtamisen alalla niin ihan ykkösnimiä, sama kuin Zappos, jos on, en tiedä onko teille tuttu tämmöinen kenkäfirma, jonka Amazon osti isolla rahalla tuossa jossain vaiheessa. Mä ajattelin kysyä teiltä päivän ensimmäisen kysymyksen. Kuka tietää, mikä on kello 3 kysymys? Nyt ei ole kello ihan kello 3, mutta mikä toi 3 kysymys on? Ei ole kenelläkään haisuakaan. No, se kertoo siitä, että mitä tämä asiakkuuskokemusten johtaminen oikeastaan on. On hyvä esimerkki siitä. Eli Disneyn puistoissa siellä kaikista yleisin kysymys, mitä tullaan infotiskistä kysymään, on, että moneltako kello 3 paraati alkaa. Ja te tässä kohtaa helposti naurahdatte, että no,
Joo, tyhmät asiakkaat ja niin, mutta sitten kun muistetaan se, että ei ne asiakkaat ole tyhmiä ja niitä pitäisi muistaa niitä palvella palvelutilanteissa mahdollisimman hyvällä tavalla, niin mitä Disney tämän asian on ratkaistu, he tekevät tästäkin elämyksiä ja tästäkin kokemuksen. Eli sen sijaan, että he vastaisivat, että no se alkaa kello 3 daiju, niin he kertovat, että se alkaa kello 3 ja kello on nyt tässä vielä puoli, mutta että jos haluatte vaikka käydä tuolla ravintolan puolelta, sieltä saa virvokkeita ja jos lapsille täytyy vielä vaihtaa vaipat, niin meillä löytyy tuolta sitten siihen fasiliteetit. Jos menette seisomaan tuohon kohtaan sitä paraatia, niin saatte parhaat kuvat, siellä näkyy taustalla se satulinna. Eli he ajattelevat tätä niin kuin siitä näkökulmasta, että ei se asiakkaan tarve ole tietää siitä kello 3 paraatista sinänsä monelta, kun se alkaa, vaan että miten siitä saisi mahdollisimman hienon kokemuksen. Ja nyt kun ollaan tässä puhumassa, ja varmaan moni on ihmetellyt, että miksi me puhutaan asiakkuuskokemuksista ja asiakaskokemuksista, niin ajattelin tässä ihan tämän illan pohjustuksessa niin tehdä tätä terminologiaa vähän tutuksi. Eli käytännössä niin voisin lähteä tuolta ihan alhaalta, eli käytettävyydestä, englanninkielen termi usability, niin sehän tarkoittaa sitä, että miten yhdessä yksittäisessä kanavassa yksi toiminto toimii, kuinka käytettävä se on. Sanotaan vaikka verkkopankissa laskunmaksi, kuinka käytettävä se oli asiakkaalle. Sitten taas jos lähdetään puhumaan asiakaskokemuksesta tai käyttäjäkokemuksesta, eli sitten puhutaan tätä user experience-tasoa, niin silloin puhutaan esimerkiksi siitä myymäläkokemuksesta. Minkälaista oli mennä myymälän ovesta sisään ja miten sitä palvelutilannetta siellä hoidettiin. Eli se on yhdessä yksittäisessä kanavassa tapahtuva asiakaskokemus. Ja sitten jos puhutaan tästä asiakkuuskokemuksesta, eli customer experience varsinaisesti, miten se pitäisi kääntää virallisesti suomeksi, niin se tarkoittaa sitä, että miten kaikissa yrityksen ja asiakkaan kohtaamisessa sitä asiakasta huomioidaan. Oli se mikä tahansa markkinointi-myyntikanava, missä tahansa asiakkaan elinkaaren vaiheella. Ja tätä niin kuin lähtökohtaa vasten pitäisi miettiä sitä, että mikä se koko asiakkaan elinkaarella sen arvo sille yritykselle on. Siitä on kysymys, kun puhutaan asiakkuuskokemuksista. Oli se sitten mobiili, oli se verkkokauppa, oli se myymälää, face-to-face, jotain myymälässä, toimistossa tapahtuvaa, konttorilla tapahtuvaa, myyjien tapaamisia, asiakkaiden tapaamisia, missä tahansa palvelutilanteessa. Jos me mennään sitten siihen itse selvitykseen, joka me tässä tosiaan tehtiin, niin siitä tosiaan muutamalla sanalla, niin tässä nyt on vielä tuo määritelmä kertaalleen, eli asiakkuuskokemuksella tarkoitetaan yrityksen omille asiakkailleen tarjoamia asiakaskokemuksia kaikissa asiakaskohtaamisissa ja palvelutilanteissa, eli eri elinkaaren vaiheissa ja kaikissa myyntimarkkinointikanavissa. Eli jos ton pidätte nyt mielessä, eli tässä on aika laajasta asiasta kysymys käytännössä. Me ollaan tehty tämä web-kyselynä, puhelinhaastatteluna. Siinä haastateltiin top 500 yrityksiä ja brändejä. Vähän vaihtelevasti aika isoja yrityksiä oli siellä mukana, mutta joukossa oli myös isompia. Minkä takia nyt sitten tehtiin tämmöinen selvitys, niin haluttiin selvittää sitä, että mikä se asiakkuuskokemusten johtamisen nykytila tällä hetkellä on. Eli kansainvälisten tutkimusten mukaan noin 80% yrityksistä uskoo, että ne tarjoaa ylivertaisia kokemuksia asiakkaille. Tämän suomalaisen tutkimuksen mukaan niin 84% yrityksistä uskoo, että ne on onnistunut näissä omissa tarjoamissaan asiakaskohtaamisissa. Mutta sitten kun mennään sinne toiselle puolelle, mennään kysymäänkin asiakkailta, niin kas kummaa, 8% asiakkaista on samaa mieltä. Eli tässä nyt ei ihan kohtaa se, että mitä kuvitellaan tehtävän ja mitä käytännössä sitten siellä asiakkaat kokevat. Eli tässä on aika iso gäppi. Ja tätä tilannetta vielä ehkä synkistää se, että 89% asiakkaista siirtyy kilpailijalle, jos saa huonoja kokemuksia. Eli olisikohan tässä nyt ehkä paikka sitten viimeistään tajuta, että niillä ehkä on merkitystä niillä asiakkuuskokemuksilla. Niin kuin multa tänään radiossa kysytty, että no minkä takia, niin tämä on se syy oikeasti. Kun kuitenkin samanaikaisesti tässä on upea tilaisuus, koska 86% asiakkaista sitten kuitenkin sanoo, että he olisivat valmiita maksamaan paremmasta kokemuksesta enemmän. Eli enemmän kuin se kilpailija. Samasta tuotteesta, mutta kun se on parempi kokemus, niin ollaan valmiita maksamaan enemmän. No hienoa, 97% tämän Suomessa tehdyn selvityksen vastaajista niin sanoi, että he haluaa irrottautua kilpailusta asiakkuuskokemuksia kehittämällä. 97%. Ja nimenomaan asiakkuuskokemuksia kehittämällä, ei vain, että haluamme erottautua kilpailijoista. He olivat nimenomaan tämän spesifoinut siellä syyksi, että kyllä haluamme siihen
siihen päästä. Niin kuin. No, samat luvut tässä uudestaan, käytännössä 84% siis sanoo uskovansa että on onnistunut näissä asiakaskohtaamissa ja tuo 97% haluaa erottautua. Tässä on sillä lailla mielenkiintoinen tilanne, että USAssa vain 64% uskoo enää, että he tuottavat tämmöisiä ylivertaisia asiakkuuskokemuksia. Eli tämä on ihan 2013 tehty tutkimus. Eli USAssa, jos ollaan noin 3-4 vuotta meitä edellä, niin siellä on jo tajuttu, että ei me ehkä sitten kuitenkaan olla niin hyviä tässä vielä, että jotain voisi vielä tehdä tälle asialle. Tuossa sopiikin sitten pysähtyä hetkeksi miettimään. 84% siis sanoo, että he uskovat, että he tarjoavat hyviä asiakkuuskokemuksia, ovat onnistuneet tässä. 8% ihmisistä siellä toisella puolella, eli ne asiakkaat, sanoo, että on onnistuttu. Miettikää sitä hetki. Jos sitten taas mietitään, että näistä puheista ja teoista mietitään, niin käytännössä 100% sanoo, että asiakkuuskokemusten johtaminen on jo nostettu heidän yrityksessään, näistä vastaajayrityksissä, niin sinne strategiatasolle. Ja suurimmassa osassa oli vielä sillä lailla, että se oli ykkösprioriteetti siellä strategisten tavoitteiden joukossa. Ja hyvältä kuulostaa myös se, että 3/4 sanoo, että asiakkuuskokemusten kehittämishankkeita heillä on jo paljon siellä meneillään tällä hetkellä. Käytännössä samoissa luvuissa mennään USAssa, käytännössä noin 77% on tekemässä paljon asian eteen. No 60% ainoastaan sanoo sitten, että ne aikoo panostaa enemmän siihen asiakkuuskokemusten kehittämiseen kuin tällä hetkellä. Ja puolella suurin piirtein on jonkunnäköinen budjetti tähän käytössä oikeasti. Ja sitten jos ajatellaan sitä niin kuin organisaation ja johtamisen kannalta, niin tuommoinen asiakkuuskokemusten johtaja on hieman yli puolessa yrityksistä tällä hetkellä. Ja mitä nyt tässä keskustelua on käynyt, niin ei ole kovin monessa yrityksessä kyllä siellä johtoryhmän tasolla. Että vaikka on johtaja, niin hän ei ole sitten kuitenkaan, se asiakas ei näy siellä johtoryhmässä, vaikka tämmöinen hieno johtajanimike olisi olemassa. Yksikkö on perustettu jo hieman yli puoleen, eli semmoinen yksikkö, joka vain sitä asiakkuuskokemuksia johtaa ja miettii, että miten saadaan tästä siiloutuneesta markkinointi, myynti, huolto ja niin edelleen toimintamallista yksi asiakas, yksi kohtaaminen. Työntekijöitä on 1-2 toistaiseksi suomalaisissa yrityksissä. Samat luvut on Jenkkitutkimuksen mukaan, että siellä on jo yli 60% johtaja ja 70% suurin piirtein on tämmöinen keskitetty yksikkö. Muistan hyvin, kun mä olin siellä Bostonissa aamiaisella istuin ja oliko se ollut Fidelity Investmentsin asiakkuuskokemusjohtaja, joka siinä mun kanssa oli sitten juttusilla, niin meinasi mennä kahvit vähän väärää kurkkuun. Hän kysyi, että montako asiakkuuskokemuksen johtamisen työntekijää Suomessa yrityksissä keskimäärin on. No en sitten siinä voinut sanoa muuta kuin, että keskimäärin 0, siis 3 vuotta sitten. No heillä on 80. 80 ihmistä, jotka ei tee mitään muuta kuin asiakkuuskokemusten johtamista. Eli vielä meillä on tekemistä tämän asian suhteen. Et siellä on myös niin kuin yleisemmin aika paljon enemmän, että siellä on 3-5 näitä työntekijöitä. Et ollaan jo vähän pidemmällä siellä. No sitten me kysyttiin myöskin prosesseista ja mittaamisesta, eli ei niitä asiakkuuskokemuksia pelkästään suunnitella ja tehdä, niitä pitäisi myöskin toteuttaa. Ja sitä toteuttamista pitäisi tietysti mitata, että miten hyvin ollaan onnistuttu, eli sitä tuloksellisuutta sitä kautta saada selvitettyä. Eli meillä oli liuta, tässä ei edes ole kaikkia mahdollisia, tässä oli muutamia esimerkkejä siitä, että minkälaisia asioita voisi asiakkuuskokemuksen johtamisessa mitata. Ja näitä ei ole tarkoituskaan nyt näkyä sinne takariviin, vaan lähinnä nyt ajatuksellisesti miettikää sitä, että niitä on aika paljon, mitä voisi jo mitata. Niitä on tämmöisiä yleismaailmallisesti tunnettuja niin kuin Customer Effort Score tai NPS, Net Promoter Score. Kun kysyttiin näistä samoista kysymyksistä nyt sitten Suomessa, niin kyllä se näytti aika ankealta se tilanne noin niin kuin asiakkuuskokemusten johtamisen kannalta. Eli vielä ollaan hyvin perinteisissä mittareissa. Siellä mitataan 90% melkein mittaa asiakastyytyväisyyttä ja noin 80% brändimielikuvaa. Hyvä, hienoa, joo, mutta entäs sitten? Mitä sillä on merkitystä, että se asiakastyytyväisyys oli viime vuonna 3,7 ja tänä vuonna se on 3,5?
Eli saadaanko me sillä yhtään mitään tietoa lisää siitä, että kuinka asiakkaat ovat käytännössä erilaisissa kohtaamisissa sitten kokeneet sen yrityksen. No, hyvä asia tuolla oli se, että Net Promoter Scorea on alkanut käyttää jo 60% yrityksistä. Mutta kun mietitään, että se on ainoa mittari, jolla mitataan asiakkuuskokemuksia, niin ei olla vielä hirveän pitkällä tässä mittaamisen puolella. Eli nämä mittarit on niinku ehkä huonoimmilla kantimilla suomalaisyrityksissä tällä hetkellä. Tuosta lyhyesti, mikä on NPS, Net Promoter Score, se on yleisesti ehkä eniten käytetty tämmöinen asiakkuuskokemusten mittaamiseen liittyvä tämmöinen mittari. Sillä mitataan sitä, että kuinka moni haluaa suositella yritystä ystävilleen, tuttavilleen ja toisaalta ketkä on valmiita äänestämään jaloillaan. Ja sitten siitä lähdetään näiden perusteella sitten laskemaan sitä, että mikä se prosentti nyt on. Ja jos teillä jollain se on käytössä tai että harkitsette sen käyttöön ottamista, niin muistakaa, että se ei ole vertailukelpoinen. Sitä ei voi kahden yrityksen välillä tätä mittaria verrata, että meillä menee paremmin kuin teillä, kun meillä on korkeampi NPS, vaan se pitää mitata kerran lähtötilanne ja sen jälkeen mitata yrityksen sisäisesti sitä toimintaa, että alkaako se yrityksen eri mittauspisteissä, vaikka kuukausittain sitä voi mitata, niin alkaako se muuttua sitten käytännössä ja mihin suuntaan ja mitä on tehty toimenpiteitä ja mitä sitten ehkä voisi tehdä muuta. No sitten mennään mun lempiaiheeseen, eli työkaluihin. Asiakaskuunteluun liittyviä erilaisia työkaluja, vähän eri nimikkeillä. Onko siellä sitten hanketta, onko jonkinnäköistä asiakaskuuntelun järjestelmää käytössä? Tai sitten jos puhutaan CRM:ssä enemmän tämmöisistä asiakastiedon louhinnasta, tämmöisestä ennakoivasta asiakasanalytiikasta ja toisaalta tekstin analysoinnin välineistä, tämmöisestä automaattisesta palautteen analysoinnista, niin kolmasosassa yrityksistä on jotain tämän tyyppisiä vehkeitä käytössä. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että jos tämän toisinpäin kääntää, 70% yrityksistä ei tällä hetkellä kuuntele asiakkaitaan oikeasti. 70% yrityksistä ei kuuntele asiakkaitaan oikeasti. Eli toi kuulostaa aika pelottavalta, jos me eletään tämmöisessä elämystalouden, huomiotalouden maailmassa, jossa oikeasti se asiakkaiden sana tuolla kiirii eteenpäin ja oikeastaan se markkinointi tapahtuu melkein vain ja ainoastaan siellä asiakkaiden käymässä suusta suuhun keskusteluissa. Mitä asiakaskuuntelulla nyt sitten tarkoitetaan? Tarkoitetaan sitä, että hyödynnetään sitä tietoa, tietämystä, mitä sieltä asiakkaalta saadaan kerättyä. Siten, että sitten myöskin saadaan siitä takaisin semmoinen luuppi, että jos sieltä tulee järkeviä kehitysideoita, tehdään tuotekehitystä sen perusteella, ollaan aktiivisesti niiden asiakkaiden kanssa yhdessä kehittämässä niitä tuotteita. Koska kyllähän se niin menee, että ei se raha niille yrityksille tule niistä tuotteista, vaan se tulee niiltä asiakkailta. No jos ajatellaan kulttuuripuolta sitten vielä, niin meillä on semmoisia niin kuin lukuja tuolla saatiin, että noin puolessa yrityksistä sanotaan, että muut tavoitteet kilpailevat tässä resursseista, ei pystytä tekemään mitään asiakkuuskokemusten johtamisen eteen, että se on suuri este meillä. Ja 45% sanoo, että meillä ei ole asiakkuuskokemusstrategiaa, emme voi kehittää mitään. Eli tässä nyt vastaavat luvut USA:ssa vielä pahempi, siellä on 70% yrityksistä, joka sanoo näin, ja suurin piirtein saman verran, jotka toteavat, että se asiakkuuskokemusten strategia olisi aika tärkeä homma, että sitä lähdettäisiin pykäämään. Onko tässä nyt sitten se tilanne, että on laitettu niin sanotusti pää pensaaseen, eli ei me voida mitään tehdä, kun täällä ei kukaan saa tehdä mitään, eikä me oikeastaan tiedetäkään, mitä meidän pitäisi tehdä, kun ei meillä ole sitä strategiaa. Niin ehkä ei nyt näin surullisella kantimilla kuitenkaan ole tämä tilanne, että varmasti sitä voidaan lähteä tekemään. Ja tässä on sillä lailla nyt niin kuin onnellisessa asemassa ollaan, että kyllä siellä yrityksissä oikeasti asioille tehdään jo jotain. Siellä on 3/4 yrityksistä sanoo, että he nimenomaan sitä työntekijöitä yrittää tällä hetkellä sitouttaa siihen, että parannettaisiin niitä asiakkuuskokemuksia. Eli lähtee sitä ruohonjuuritasolla. Heillä ei ole hienoja strategioita vielä, mutta he on lähtenyt jo sitä viemään sinne asiakaskohtaamisiin näitä asioita. Ja 70% melkein niin sanoo, että yrittävät aktiivisesti laajentaa sitä sisäistä ymmärrystä. Eli käytännössä jalkauttamaan tätä. Ja tästähän tässä nyt on oikeasti kysymys, että saataisiin siellä yritysten sisällä ymmärrys siellä työntekijöille ja niin kuin se käsitys siitä, että mikä se on se suhde niihin asiakkaisiin ja miten tärkeää se on, että niille
niihin asiakkaisiin on hyvä kontakti ja ne asiakaskohtaamiset on onnistuneita. Koska kyllähän tässä on nyt niin kuin 1000 taalan paikka vaikuttaa tuohon niin kuin 8%. Et jos niin kuin lähdetään oikeasti siellä sisäisesti niitä työntekijöitä ja muita ihmisiä, jotka on siellä oikeasti asiakasrajapinnassa tapaamassa niitä, on niissä palvelutilanteissa, niin paremmalla, ne työntekijät on kuitenkin se niin kuin kasvot sille asiakkaalle, että jos työntekijällä on huono päivä, niin sitten varmaan asiakaskaan ei koskaan enää tule siihen hotelliin tai siihen ravintolaan. Pitäisi terottaa tätä mieliin siellä omille työntekijöille, että tästä kannattaisi pitää hyvää huolta. No me mitattiin tässä tämmöisellä Shiruten Customer Experience Management Index-mittarilla tätä kypsyystasoa, eli näitä nyt sitten mitä tässä saavutettiin, niin saatiin suomalaisyritykset, jotka vastasivat tähän kyselyyn, niin saatiin jonkunnäköiseen järjestykseen siitä, että kuka näitä hommia sitten systemaattisemmin täällä maassa hoitaa tällä hetkellä. Ja todettiin, että siellä keskimääräinen indeksi yleispistemäärä on 51%, siis tämä on luku 0–100%. Eli ollaan noin puolesvälissä siinä niin kuin kypsyystasossa. Tässä näkyy vähän luokittelua, eli 4 luokkaa löytyy tästä kypsyystasoja. Ensimmäinen on tuommoinen Survivor, joka on käytännössä semmoinen yritys, joka ei oikeastaan herännyt vielä tähän asiakkuuskokemusjuttuun ollenkaan. Eli he ei juurikaan tee yhtään mitään asioiden niin kuin kehittämiseksi. Apprentice, johon taas sitten melkein 60% suurin osa tästä vastaajajoukosta sijoittuu, on sitten jo lähtenyt tekemään asioille jotain niin sanotusti. Heillä on siellä yksiköitä tai he on lähtenyt tekemään strategiaa, lähteneet asiakkaiden ostopolkeja miettimään ja ehkä jopa mittaamaan jotain. Ja sitten meillä oli muutamia yrityksiä, noin 26% tuosta joukosta, jotka pääsivät sitten tuonne toisiksi ylimmälle, eli eksekutiiviselle tasolle. Eli siellä nyt saadaan sitten toimeenpannaan ja saada aikaiseksi jotain asioita ilmeisesti. Ja visionäärejä ei nyt tässä joukossa mahtunut joukkoon yhtään. Tässä vastaavassa tutkimuksessa, joka tässä tänä vuonna tehtiin sitten tuolla Amerikassa, niin noin 40% yrityksistä jää sinne alimmalle tasolle. Siinä tosin tämä ei ole ihan suoraan vertailukelpoinen, koska heillä on 6 näitä kypsyystasoja siellä, mutta meistä tuntuu, että se on vähän liikaa ja vaikeasti ymmärrettävää, niin lähdettiin 4. Sinne visionääriselle tasolle siellä yltää 6% yrityksistä, eli siellä on jo niitä, jotka Disneyjä ja Zapposeja ja muita, jotka osaa niin sanotusti sen hommansa. Ja nyt oikeastaan mä ajattelin, ennen kuin mennään tuohon varsinaiseen palkintojen jakoon, päästetään täällä ehkä sitten ilmoille pienet aplodit tuossa vähän myöhemmin, mutta mä ajattelin, että tehdään semmoinen pieni jumppa tässä kaikki. Nostaan kaikki ylös. Ottakaa siitä lähin ihminen teidän vierestänne, halatkaa häntä tuntuvasti. Ja vielä vähän siitä vierestäkin voi ottaa halia. Kiitoksia. Mennään kaikki alas takas. Tämmöinen tunne pitäisi olla teidän asiakkaillanne, kun he käyvät siellä teitä tapaamassa. Eli minkä takia haluamme asiakkuuskokemuksia johtaa ja kehittää, on tämä tunne. Että se ihminen, joka siellä tulee teiltä jotain ostamaan, niin sillä olisi tämä fiilis, kun se tekee sen ostopäätöksensä ja toisaalta sen jälkeen, kun se tuotekin on siellä vielä käytössä ja ollaan niillä asiakaslojaliteetin tärkeimmillä kierroksilla menossa. Eli miten pidetään niistä asiakkaista kiinni. Jos te ette muuta pysty, niin halatkaa niitä. Meillä on täällä tänään, meillä on ollut mielenkiintoinen juttu sikäli, että tuossa 3. palkintopallilla tähän selvitykseen liittyen, niin meillä on useita yrityksiä. Meillä on kaiken kaikkiaan 5 yritystä. Ja mä toivoisin, koska täällä on nyt niistä yrityksistä on edustajat paikalla, ja nyt kaikkia teitä bongaa sieltä yleisöstä, mutta meillä on Flybe.com, pitäisi olla täällä edustaja. Meillä on Hok Elanosta Anne Mehtäleinen. Nouskaa ylös. Älkää olko ujoja. Sitten Neste Oililta Kirsi Linsuri-Sipilä. Keskolta, tämä Kesko oli käytännössä Rautakesko.
Heiltä ei täällä vissiin tänään nyt ollut ketään paikalla, ja Valio oli 5. yritys. Annetaanko näille arvon rouville aplodit? Kiitoksia. Sitten meillä toiseksi tässä sijoittui hyvinkin mielenkiintoinen yritys, joka varmaan on joku tässäkin salissa kuullut heistä. Heiltä ei nyt sattuneesta syystä ole edustusta täällä paikalla. Nokialaiset tuli toiseksi tässä kisassa. Ja valitettavasti he olivat kyllä pidivät kovasti arvossa tätä saamansa palkintosijaa ja ovat kovasti tehneet asioita tämän asiakkuuskokemusten johtamisen eteen siellä sisäisesti. Lähettivät terveisiä kaikille täällä, että tulkaa meille vaan juttelemaan. Sitten meillä on vielä täällä kaikista mielenkiintoisin palkintopalli, eli 1. Ja meillä on täällä tänään 2 edustajaa heiltä. Eli meillä on semmoisella tittelillä kuin Customer, anteeksi jos mä sanon väärin päin, mutta Customer ja Partner Experience Lead. Ja toinen on markkinointijohtaja, eli meillä on täällä Jari Aromäki ja meillä on täällä Jaana Vuori. Tuletteko ystävällisesti tänne? Microsoft, olkaa hyvä. Annetaan isot aplodit. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Meillä oli täällä teille pienet palkintokukat ja ajateltiin antaa teille tämmöinen kirja. Mä en tiedä näkyykö kaikille, mutta kirjan nimi on Apple Experience. Ajateltiin, että jos sitten lähtisitte seuraavaksi sitä Applea tavoittelemaan sieltä markkinoilta. Asia selvä. Tehdäänkö näin? Tehdään sopimus, että ensi vuonna keskustellaan tästä sitten, miten meni. Ja täältä jos saadaan antaa kukat vielä, niin kumpikas teistä haluaisi mikrofonin, jonka tuolta Ilona voi varmaan antaa. Niin mulla on yksi ainut kysymys teille, ja se kuuluu näin. Miten ihmeestä te sen teitte? Kiitoksia ensinnäkin, että saan olla täällä. Ja miten me tehtiin se? Se on tehty systemaattisella työllä. Meillä on, se on osa meidän keskeistä strategiaa, se on osa meidän visiota, se on osa johtoryhmätyöskentelyä. Asiakastyytyväisyys, asiakaskokemus on jotain sellaista, mitä me mitataan säännöllisesti. Ilolla voi todeta, että meillä myös kuunnellaan asiakkaita, meillä on erilaisia mekanismeja siihen, ja me tehdään sitä säännönmukaisesti. Mutta kyllä se lähtee niin kuin meidän ihmisistä, meidän kulttuurista tehdä koko ajan paremmin ja parempaa työtä ihmisten kanssa, asiakkaiden ja kumppaneiden kanssa. Ja ne kyselyt, jotka tässä matkan varrella on, josta me saadaan tuloksia, joilla me sitten totta kai kehitetään meidän toimintaa ja prosesseja, on yksi osa asiaa, mutta se olennaisin asia on se, että mitä tapahtuu siellä päivittäisessä työssä, siellä kun ihminen tulee meille taloon tai kohdataan asiakas jossakin, että minkälaisella mentaliteetilla, minkälaisella asenteella siellä ollaan liikenteessä. Ja sen eteen me on tehty todella paljon töitä, annettu työkaluja, opastusta, neuvontaa, haastettu ihmisiä kehittämään omaa toimintaansa ja sitä kautta meidän talon toimintaa. Että kyllä se lähtee niin kuin meidän omasta kulttuurista ja halusta tehdä hyviä asioita. Sä sanoit jo paljon asioita. Mä olisin sanonut myös tuon mittaamisen. Se on tosi hienoa, että meillä mitataan niitä asioita ja meillä mitataan niitä myös ristiin. Että se ei ole yksin Jari, jota mitataan, vaan hyvin monia meistä mitataan. Ja sitten me ei tehdä siiloissa töitä, vaan hyvin tiiviisti sen vuoksi yhdessä, jos kaikkia mitataan siitä. Ja sitten kun mä vastaan markkinoinnista, niin täytyy tietysti sitä lippua pitää yllä. Eli mä uskon itse siihen, että asiakaskokemus on sekä lupauksia että lunastusta ilman, että kerrotaan niistä asioista, mitä meillä on ja kerrotaan sillä kielellä, mikä vastaa asiakkaiden tarpeisiin. Eihän siitä kukaan tiedä ja kukaan ei voi olla tyytyväinen. Eli riittävästi asiakastarpeisiin perustuvaa viestintää. Meillä se tekee haastavaksi sen, että yli 90% meidän liikevaihdosta tulee kumppaneiden kautta. Eli siinä mielessä se ei yksin ne asiakkaat, vaan myös se kanava ja kumppanit on meille tosi tärkeitä. Siinä. Hyvä. Onko meillä täällä nyt mikin kapulan kuljettajat jossain paikalla? Eli meillä olisi tilaisuus 1 tai 2 kysymykselle, jota nyt teillä olisi elämänne tilaisuus kysyä Microsoftilta, mitä haluatte.
Sitten voidaan kysyä, onko Luukilla eturivissä tullut sieltä Tweetwallin kautta nyt ehtinyt tulla kysymyksiä tähän itse asiassa minun esitykseeni liittyen mahdollisesti. Okei, no mutta tulkaa pysäyttäkää mua hihasta sitten. Lassella on kysymys. Mikä on teidän tärkein mittari? Asiakaskokemukseen liittyen. No, tärkein varmaan se, että tärkein mittari on varmaan siis asiakastyytyväisyyskyselyiden tulokset on niin kuin yksi, mutta kyllä niin kuin sitten myöskin se, että miten me saadaan niin kuin jatkuvaa palautetta tuolta kentältä, eli se, että me pystytään oikeasti tehostamaan meidän toimintaa, ja siinä on niin kuin omat mittarinsa, jotka tulee sitten niin kuin asiakaspalvelun ja muiden yhdessä sovittujen mittareiden kautta, että mitä asioita on pystytty viemään eteenpäin, mitkä asiakkaiden, kumppaneiden tai muun sidosryhmien kanssa on viety eteenpäin. Ne on hyvin moninaisia. Et ehkä tämä, mitä Jaana sanoi tuossa aikaisemmin, niin tämä ristiin mittaaminen ja palautteiden aito kuunteleminen, niin se on niin kuin se olennaisin asia. Että mun mielestä olennaista on se, että me oikeasti aidosti kuunnellaan ihmisiä ja asiakkaita ja kumppaneita.